Siunattua alkuviikkoa kaikille. Luin tuossa aamupäivästä Raamatun paikkaa evankeliumin Matteuksen mukaan 24, ja sehän käsittelee, ketkä tuntee, niin lopun aikoja. Ja jäin sitten sen jälkeen, kun olin tätä paikan lukenut, niin jäin sitten rukoukseen niin kuin jotenkin pyytämään Herralta, että Herra, että sä oot luvannut antaa meille, kun me anotaan, ja luvannut niin kuin kolkuttavalle avata, niin Herra, anna mulle tästä luvusta 24, niin anna laulu mulle. Ja ei pitkään sen rukouksen jälkeen, niin sieltä se lähti sitten rakentumaan. Tämä on meillä uskomaton Herra. Mä en tituleeraa itseäni miksikään niin kuin lauluntekijäksi. Mä oon tämän käden sormit voi laskea, ehkä jopa tämän käden. Jos laittaa vähän tiukemmat kriteerit, niin voi laskea, niin kuin, että mitä mä oon kirjoittanut lauluja tai säveltänyt elämäni aikana. Ehkä säveltänyt on enemmän toisille, mutta en ole sanottanut kyllä. Että ei ole niin kuin meikäläisen vahvinta osaamisaluetta ollut aikaisemmin, mutta meillä on niin uskomaton Jumala, että häneltä kun me pyydetään ja anotaan, niin meille annetaan. Viikunapuu virkoaa. Päivän uuteen, kun mä rientää saan, niin kuulen, moni Jeesuksesta todistaa. Tiedä silti en mä kehen luottaa voin, kun en aina tunne heidän Jeesusta omakseen. Jos vain luotamme ristin työhön, niin yö on väistyvä, estä kirkkauden. Pasuna soi, sen syömessäin kuulen. Valvokaa, viikunapuu jo virkoaa. Synnytystuskat alkaa, monet lankeaa. Sanassa hän meille lupaa, Isän kotiin johdattaa. Tiedän myös mä sen, häneen luottaa voi. Hänen rakkautensa tunnen mä syömessäin. Jos vain luotamme ristin työhön, niin yö on väistyvä, estä kirkkauden. Pasuna soi, sen syömessäin kuulen. Valvokaa, viikunapuu jo virkoaa. Amen. Siunattua viikkoa kaikille.